Mikä tunti meillä on? En mä tiedä. Onko se sitä viime paikassa? Kato mitä mulla on tässä. Koira purjeessa. Toi on koiran purjeessa. Niin no, pyökkäs silleen tästä näin tälleen. Mä heilin tälleen kättään sit se koira näin. No niin veivasit tänne. Niin, et se laski hiljaa. Sitten kannattais käy näyttää tuolle terveydenhoitajan. Joo. Joo, mennään sen. En mä sit tunnille lähtee nyt näin mäkään. Vieräis. Jätä sitä auki. Ensi varmaan me pyötään 10 minuuttia. Joo, vähän pyörän. Lauri? Lauri! Mitä sä nyt peleilet siellä? Lauri! Mitä sinä nyt oikeasti teet? No niin, no yhtään. Mitä teet siinä? Onko kämmenen?